Toinen on Kärliinasta. Mä kirjoitin 10 vuotta sitten kirjan valokuva Jeesuksesta kysymysmerkin kanssa. Ja näissä 10 vuodessa on tapahtunut niin paljon, että päätin jättää tuon kysymysmerkinkin pois ja todeta, että kyseessä on valokuva Jeesuksesta. Ja miksi? Se tulee ilmenee nyt tänään erinäisissä todistuksissa, mitä mä tuon näiden PowerPoint-kuvien kautta. Iso osa on siitä, mitä löytyy tuosta tarkempana tästä mun uudesta kirjasta. Ja ihan johdannoksi sen takia luen teille nyt tämän uusimman kirjan johdannon. Siitä saat käsityksen, missä nyt mennään ja mitä tähän liittyy. Kansainvälinen kiinnostus todennon kärinaa kohtaa on vahvasti lisääntynyt viime vuosina. Tähän ovat vaikuttaneet sen julkiset näytökset vuosina 2010 ja 2015 sekä uusimmat tutkimukset, jotka tukevat sen aitoperäisyyttä. Tietoa on karttunut runsaasti sen jälkeen, kun tämän kirjan ensimmäinen painos ilmestyi syksyllä 2009. Nyt ilmestyvä painos on ajantasaistettu tämän uuden tiedon osalta, samoin sitä on muitakin osin muokattu ja sen kuva-aineistoa täydennetty. Todennon kärinä on maailmanhistoriassa ainutlaatuinen muinaisjäänne. Sillä ei ole olemassa mitään vertailukohtaa. Yhteenkään toiseen hautaliinaan ei ole jäänyt vainajakuvaa, semminkinkään näin selväpiirteistä ja anatomisilta yksityiskohdiltaan tarkkaan. Kyse on vieläpä koko vartalokuvasta edestä ja takaa, liki 4,5 metriä pitkällä pellavakankaalla. Miehen hahmo on tuttu ikoneista ja krusifikseista, klassinen Jeesus, jonka ruumiissa näkyvät kaikki kärsimyksen merkit. Piinakruunun haavat päänahassa, naulanjäljet käsissä ja jaloissa, ruoskiminen ja kyljen puhkaiseminen. Vainajan henkilöllisyys näyttää jopa liian ilmeiseltä ja liian perinteiseltä ollakseen aito, kuten monet väittävät. Kuinka on? Olemmeko tänä päivänä lähempänä varmuutta, että kyse olisi Jeesuksesta, nasaretilaisesta, jonka väitettiin nousseen kuolleista ristiinnaulitsemisen jälkeen? Mikä on totuus Pilatusta lainaten? Kaikki tietomme ja totuutemme on suhteellista, ei absoluuttista. Jos haluaa, voi tämän argumentin turvin torjua informaatiot, jotka eivät istu omaan käsitysmaailmaan. Skeptikko perää todisteita loputtomiin, ja ateisti on tehnyt jo omat johtopäätöksensä. Nämä lainalaisuudet ja käytännöt hallitsevat myös tiedettä ja tieteen tekemistä. Sen operatiivisena työkaluna on objektiivinen päättelykyky viitekehyksessä, mikä minäkin aikana mielletään ontologiseksi todellisuudeksemme. Tietomme kuitenkin kasvaa nykyisin kiihtyvällä tahdilla. Tuttuja ja totuttua syrjäytetään, eivätkä paradigmatkaan ole ikuisia. Todennon kärinän tutkimus on monessa suhteessa haastanut perinteisen tieteen jo senkin vuoksi, ettemme kykene vieläkään varmuudella sanomaan, miten sen kuvahahmo on syntynyt. Historiallisessa antropologiassa käytetään menetelmää, josta käytetään nimitystä upstreaming ja downstreaming. Niillä tarkoitetaan tradition kartoitusta joko nykyhetkestä taaksepäin tai ajan virtaa seuraten kohden nykypäivään. Todennon kärinän historiaa tutkittaessa on käytetty molempia lähestymistapoja. Ylävirtaan on kuljettu, kun torinosta vuosissa taaksepäin palaudutaan pieneen Lirin kylään Pohjois-Ranskassa, missä artefakti ensimmäistä kertaa ilmestyi julkisuuteen vuonna 1355. Alavirtaan taas, kun lähdetään seuraamaan sen vaiheita Jerusalemin tyhjästä haudasta. Kumpikin virtaus on katkenut vuosiin 1204-1354, jolloin kärliina oli kadonneena jossain päin Eurooppaa. Tästä syystä ei ole voitu vakuuttavasti osoittaa, että sama liina olisi kulkenut kautta vuosisatojen Jerusalemista Liriin ja nykypäivään.
Viime vuosina on kuitenkin löydetty dokumentteja ja saatu muutakin tietoa, jotka kertovat yhtä ja toista siitä, missä Kärliina oli noina kadonneina vuosina. Tämä tieto on vahvistanut, että kyse olisi todellakin historiallista Torinon Kärliinasta. Nämäkin tiedot on nyt sisällytetty tähän kirjaan. Viime vuosina on 5 eurooppalaisessa yliopistossa ja teknisessä instituutissa toteutettu laajaa monitieteellistä tutkimusta Torinon Kärliinasta. Yksi osa tutkimusta on ollut Kärliinan ajoittaminen. Niissä on käytetty 4 uutta menetelmää, jotka soveltuvat hyvin vanhojen tekstiilien ajoittamiseen. Tulokset olivat hätkähdyttäviä. Niistä oli näkyviä otsikoita kansainvälisissä uutisissa. Kärliina on peräisin ajalaskumme alun Palestiinasta. Nämä tutkimukset kuuluvat merkittävimpiin, mitä Kärliinalla on koskaan tehty. Todennon Kärliinalle vuonna 1988 tehty radioneliajoitus on osoittautunut täydeksi fiaskoksi. Siihen liittyy paljon kulissien takaista politikointia, taloudellisen hyödyn tavoittelua ja henkilökohtaisia skismoja, jotka vasta viime vuosina ovat tulleet julkisuuteen. Koko tarina on niin uskomaton, että siitä olisi aineesta menestysdekkariksi Da Vinci Coden tapaan. Todennon Kärliinan lisäksi on olemassa toinenkin vanha hautaliina, joka on yhdistetty Jeesuksen kärsimyshistoriaa ja kuolemaan. Se tunnetaan nimellä Oviedon hikiliina ja se on ollut Espanjassa 600-luvulta lähtien. Traditio mukaan se on peräisin Jerusalemista. Parin viime vuosikymmenen ajan sitä on tutkittu vertailevasti Torinon Kärliinan kanssa. Uusimmat tutkimukset tukevat sitä, että kummakin ovat kuuluneet samalle vainajalle. Sen koko ja tarkoitus sopii Johanneksen evankeliumin sudariumiin, joka mainitaan tyhjässä haudassa erikseen käärittynä. Ja sitten evankelisiteeraus. Ja kun hän kurkisti sisään, näki hän kärliinat siellä. Kuitenkaan hän ei mennyt sisälle. Niin Simon Pietarikin tuli hänen perässään ja meni sisälle hautaan ja näki kärliinat siellä ja hikiliinan sudariumin, joka oli ollut hänen päässään, ei pantuna yhteen kärliinojen kanssa, vaan toiseen paikkaan erikseen kokoon käärittynä. Silloin toinenkin opetuslapsi, joka ensimmäisenä oli tullut haudalle, meni sisään ja näki ja uskoi. Pyhän haudan kirkko Jerusalemissa sijaitsee tradition mukaan paikalla, jossa oli sekä Golgata että Jeesuksen hauta. Arkeologit ovat viime vuosina löytäneet lisävahvistusta sille, että tradition mukainen paikka olisi oikea. Vastikään tämä tieto varmentui entisestään, kun tällä paikalla tehtiin restaurointityötä. Tila, jota palvotaan nykyään Jeesuksen hautana, avattiin tämän työn yhteydessä ensimmäistä kertaa satoihin vuosiin syksyllä 2016. Löytö hämmästytti tutkijoita sekä maailmaa, sillä se vahvisti paikan alkuperäiseksi ja paremmin säilyneeksi, kun oli osattu uskoa. Näin historian ylävirta kohtaa alajuoksun jokena, joka yhtenäisenä kulkee meidän päivimme 2000. Todisteena on arkeologinen alkuperäinen hautavaate ja alkuperäinen silminnäkijän dokumentti. Johanneksen evankeliumin mainitsemat Jeesuksen hautaliinat ovat tänä päivänä olemassa Espanjan Oviedossa ja Italian Torinossa. Tämän kirjan nimi on Valokuva Jeesuksesta. Nyt ilman kysymysmerkkiä, koska uusin tieto ei juuri etä muuta tulkintamahdollisuutta. Se on modernia ilmaista käyttäen tavallaan historian ensimmäinen selfie. Ja kuitenkaan se ei ole valokuva. Se vain on kuva, jonka kaltaista ei ole ollut olemassa, eikä vastaavaa olla kyetty tekemäänkään edes etevimmillä uusimmilla menetelmillä. Yrityksiä on ollut, ja joitakin niistä on markkinoitu fanfarilla jopa kuvaajaisväärennöksen selittäjiksi. Miksi ne kuitenkaan eivät ole kestäneet lähempää tarkastelua? Myös siitä tämä uusi painos antaa lisätietoa. Joo. Tämän esitelmän nimi on, että esitelmän nimenä on monta kertaa, ja enkä minä pelkästään, vaan maailmalla, kun kärliinasta tutkijat puhuvat, niin käyttävät myöskin semmoista nimikestä kuin 5. evankeliumi. Arkeologiassa ja historiatutkimuksessa ylipäätään on kaikkein optimi ja paras tilanne aina silloin,
jos meillä on arkeologinen vanha esine ja sitten me löydetään vanha dokumentti, joka kuvaa ja kertoo juuri sitä esineestä ja sijoittaa sen aikaa ja paikkaan. Kaikkein parasta aina joka paikassa on aikalaisen silminnäkijä kuvaus. Johanneksen evankeliumin kaikissa osissa olevat kuvaukset, mitkä liittyy tähän Jeesuksen kärsimykseen, korreloi, vertaantuu todennon käännän tutkimuksen kanssa aivan erinomaisesti. Meillä on säilynyt 2000 vuotta tämmöinen liina ja meillä on 2000 vuotta vanha silminnäkijä kuvaus, jotka sopii keskenänsä yhteen aivan mallikkaasti. Mikäli kyseessä olisi jonkun toisen henkilön yhdistetty arkeologinen esine hautavaate kuin Jeesukseen, niin tämä olisi aika päiviä sitten jo todistettu 10 osalla siitä tutkimusaineistosta, mikä todistaa tämän aidoksi, eikä kukaan asettaisi niitä tutkimustuloksia missään vaiheessa epäilynalaiseksi. Puhumme sen takia, koska tutkimusta tehdään niin korkeilla menetelmillä kuin nykypäivänä tehdään. Todennäköisesti tutkimusta voidaan ihan hyvin verrata ja voidaan sopia aika hyvin tämmöiseen menneen ajan murhatutkimukseen. Samaan tapaan kuin suositussa televisiosarjoissa murhapaikkatutkimus, Crime Scene Investigation, eli CSI, näitä sarjoja vaikka kuinka paljon, jos olette seurannut niitä, niin voitte kuvitella, että vastaavanlaisilla menetelmillä tutkitaan kääräliinaa 5, 6, 10 erilaisella tieteen alalla. Näillä on muodostettu kollektiivitermi, sindonologia. Sindonologia itsessään ei ole mikään tieteenala, vaan se on yleistermi, joka on sovittu tutkijapiireissä kuvaamaan kaikkia niitä tieteenaloja, jotka osaltaan ovat tutkineet erilaisia aspekteja, jotka liittyvät todennon kääröliinaan. Mutta mennään näihin kuviin ja näihin muihin materiaaleihin. Niin kuin sanotte, niin kysymyksiä voitte sitten esittää loppuvaiheessa. Tässä nyt pikkasen on tämä kuva vääristynyt, tähän tulee todellakin pitempänä, mutta tässä näkyy kääriliina kahdessa muodossa ja tämä alimmainen kuvaa kääriliinaa negatiivina. Käärinästä otettiin ensimmäinen historiallinen valokuva 1898. Silloin sen oli Savoji-suvulla hallussa ja se oli jo satoja vuosia Savoja jo hallussa. Niin Savojen ruhtinassuku antoi ensimmäistä kertaa luvan erään tämmöisen näyttelytapahtuman yhteydessä valokuvata kääriliina, pyhä kääriliina. Ja sen sai tehtävänsä amatööri, valokuvaaja Secondo Pio. Ja kun Pio otti tämän kuvan ja sitten tämä julkaistiin, niin siitä tuli kerralla maailman sensaatio jo ihan sen takia, että tämä negatiivikuva, jos te katsotte, ja tässä näkyy jonkun verran, että tämä hahmo näkyy, tämä ruumishahmo, paljon selkeämpänä negatiivikuvassa. Mutta se ei siinä kaikki, vaan tämä negatiivikuva ja koko kuva on tietyllä tavalla paradoksi. Se on valokuvatekninen paradoksi siksi, että negatiivikuvahan on negatiivikuva ja positiivikuva on positiivikuva. Mutta tässä on tapahtunut niin, että negatiivikuva on positiivikuva. Ja tämä normaali valotus tai ruumiskuva, joka on muodostunut, on itse asiassa negatiivi. Ja se tarkoittaa sitä, että minään aikoina ei olla oikein nähty tätä, minkään näköinen tämä ruumis on, ennen kuin tulee nykyaikainen teknologia, valokuvatekniikka kehittyy niin pitkälle, että voidaan nähdä. Siis mikään aikakausi, kaikki taiteet on kuvannut sen mukaan, miten tämä on nähnyt, että ne on tietyllä tavalla vääristyneet. Ja tämä on yksi mielenkiintoinen asia ajatella sitä, että miksi vasta modernille ajalle ja nykyteknologialle paljastetaan, miltä Jeesus oikeasti näytti. Tässä näkyy nyt vähän huonosti nämä kartat, mutta tuossa on mun kirjassa uusia karttoja, jotka kuvaa kääriliinojen molempien kääriliinojen historiallisia reittejä, kuinka tämä Oviedon hikiliina päätyi tuonne Oviedon Pohjois-Afrikan kautta ja Espanjan kautta. Ja sitten tuolta varsinainen käärillä kulkittu nykyisen Turkin kautta Konstantinopoliin ja sitten Länsi-Eurooppaan myöhemmin monien vaiheiden kautta. Ja kuten sanottu, niin nämä kadonneet vuodet on pystytty nyt jo hyvin kartoittamaan dokumenttien kohdalla, että yhtenäinen historiallinen kulkureitti tiedetään. Ja Oviedon hikiliinasta on
täysvarma tieto siitä, että se on Espanjaan tuotu 600-luvun alussa ja missä se on tuotu. Sekin tiedetään, se on tuotu Palestiinasta siksi, koska 600-luvun alussa persialaiset hyökkäsivät Palestiinaan ja kristityt, jotka siellä silloin oli, niin pakenivat persialaisten tielle tieltä länteen ja kuljettivat pyhiä esineitään mukana. Ja ne tulivat nimenomaan Espanjaan sen takia, että tuohon aikaan, kun ajatellaan 600-lukua, niin Rooman valtakuntahan oli Länsi-Rooma oli tuhoutunut viimeistään 400-luvun puolivälissä ja alkoi rappeutua jo paljon aikaisemmin. Jo 400-luvulla, 300-luvun lopulla niin sanottuja barbaarikansoja oli kulkeutunut Ranskaan ja joka puoleen, että tämä koko Länsi-Rooma oli ennen lopullista romahtamista niin 200 vuotta ollut jo niin sekaisin täällä, että kukaan ei pystynyt kunnollista hallitsemaan. Ja se tarkoitti sitä, että täällä hajosi kaikki tämmöiset vanhat systeemit, jopa niin kuin kristinuskonkin alkujuuret, mikä se oli ollut. Ja kun visikootit, jotka oli germaaneja, vallotti Espanjan, niin visikootit oli ensimmäisiä näitä barbaarikansoja, jotka kääntyi kristinuskoon. Ja silloin kun kristityt lähti kulkemaan tänne länteen, niin täällä oli pakanan kansoja ja täydellistä sekaannusta, niin oli aika loogista ajatella, että he löytää ainoan turvapaikan vaan toisten kristittyjen joukossa ja missään muualla ei ollut kuin visikoottien Espanjassa ja sen takia ne tuli sinne. Kärlinnan nimi on tietysti Torinon kärlinna. Se johtuu siitä, että vuodesta 1578 lähtien kärlinna on säilytetty Torinossa. Sitä ennen sitä säilytettiin Ranskan alpeilla Chambéry-nimisessä kaupungissa. Torino oli Savoyn ruhtinassuvun pääkaupunki ja sitä ennen oli Chambéry ja sen takia nämä Savoyt rakensivat palatsiensa yhteyteen hienot kappelit näille pyhälle Kärlinalle. Ja tuo Kärlinalla myöskin tapahtui tämä tulipalokin, jossa tuli näitä palojälkiä, niin nimenomaan tuolla Chambéryssä 1500-luvun alussa. Mutta Kärlinalla on ollut niin erikoisia ominaisuuksia, että nämä ruumiin haamo, mikä siinä näkyy, kaikki ne verijälkineen ja selkeästi yhdistettynä niin kuin Jeesuksen kärsimykseen, on antanut erilaisia nimiä tuolla ortodoksissa ja bysantilaisessa maailmassa satojen vuosien aikana. Ja sitä on ihmetelty ennen kaikkea semmoisena kuvana, joka ei ole ihmisen tekemä. Sitä on kutsuttu kreikkalaisesta käännetermillä, että ei ole voi käsittää tekemätön kuva. Ja sitä palvottiin semmoisena. Ja kun tuolla bysantilaisessa maailmassa oli 700- ja 800-luvulla niin sanottu kuvainraastojen aika, eli ikonoklasmi, olette ehkä kuullut, niin silloin oli semmoinen politiikka, että pyhiä kuvia ja krusifiksiä ja kaikkia hävitettiin oikein urakalla. Ja tapettiin jopa pappeja, jotka kannattaa niitä. Ja sitten tuli vaan semmoinen käsitys. Islamilaisessa maailmassa hän on tänäkin päivänä se, että kuvia ei voi tehdä. Ja täällä oli varsinkin itäisen kristinuskon parissa vallitsi pitkiä aikoja meribysantilaisten keisarien aikana tämmöinen. Ja se päättyi sitten 800-luvulla jossain vaiheessa. Ja yksi sen päätöksen argumenttia, miksi se päätettiin, oli nimenomaan, että tuolla nykyisen Turkin Sanliurfassa, jossa Kärlinnää silloin pidettiin, niin siinä sitä palvottiin sitä kuvaa ja käsin tekemättömänä ihmeellisenä kuvajaisena. Ja siellä oli sellaisia kirkonmiehiä, jotka puolusti sitä ikonoklasmia, sen purkamista sillä, että kun meillä on tämä pyhä kuva ja se on Jumala itse tehnyt ja kukaan ei ole maalannut sitä, niin kuinka voidaan väittää, että on syntiä sitä, että ei saisi tehdä kuvia, kun Jumala on itsestään jättänyt kuvan ja antaa mallin vielä siitä. Tämä argumentti lopulta puri niin, että ikonoklasmi päätettiin, mutta kompromissina vastustajille tehtiin semmoinen, että ikonikuvia, ja tähän näkyy tänäkin päivänä ortodoksissa kulttuurissa, niille annettiin tiukat lait ja säännökset, millä tavalla ikonikuvia saa vaan tehdä pyhimyskuvia.
Ja tämä oli, että niitä ei saanut tehdä miten tahansa, vaan oli tietyt säännökset. Ja tämä näkyy sitten tänäkin päivänä. Ja tässä, kun Kärnilaan säilytettiin Konstantinopolissa 204 saakka ennen kuin tuli neljäs ristiretki ja se ryöstettiin sieltä, niin Kärnilaa näytettiin pyhissä tilaisuuksissa pääsiäisenä ja meillä on säilynyt dokumentteja, useitakin dokumentteja erilaisista arvovieraista, jotka tulee Konstantinopolin tutustumaan Konstantinopolin pyhiin reliikkeihin. Konstantinopoli halusi olla ikään kuin uusi Jerusalem. Haali Palestiinasta ja joka paikasta kristillisiä reliikkejä, vaikka kuinka paljon. Ja kaikkein pyhimpinä pidettiin Jeesuksen kääriliemenä tietenkin. Ja niitä näytettiin sitten, missä näkyy. Ja tämmöisiä dokumenttikuvia on säilynyt, jossa nämä vieraat kertovat, että kuinka Kristuksen kärsimyksen haavat ja kaikki jäljet näkyy tämmöisellä liinalla, joka esitetään. Ja sitä ilmeisesti esitettiin niin näiden kuvausten perusteella, että Kärnilaan säilytettiin jollakin alttarilla tämmöisessä relikvaariossa. Ja pääsiäisen aikana sitä nostettiin sitä liinaa pikkuhiljaa, niin kuin, että se ruumis niin kuin ikään kuin nousee sieltä. Ja ei kuitenkaan kokonaan, vaan tähän uumalle asti. Ja tästä syntyi ikonitaidekuva, tämmöinen Man of Sorrows, kipujen mies, surujen mies, kärsimyksen mies, ikoni ja tämmöinen bysantilaisessa valinnut kuva, jossa Jeesus pitää käsinsä juuri sillä tavalla, kun Kärnilan mies on kuvattu. Ja kaikki nämä muutkin merkit näkyy siinä. Että malli on mitä ilmeisemmin tullut näistä näytöksistä, millä tavalla Kärnilan on näytetty Konstantinopolissa. Muutenkin bysantilainen taide korreloi erittäin hyvin sen Jeesus-kuvan kanssa, mikä meillä näkyy Kärnilinalla. Tuossa on eri paikkoja sitten tuolla Länsi-Euroopassa, missä kadonneenakin vuosina Kärnilaa säilytettiin. Mielenkiintoista on nähdä, että Ranska, nimenomaan Ranska tuohon aikaan, on ollut koko Euroopassa. Siellä on ollut kaikkein runsaammin pyhiä paikkoja ja pyhiä esineitä, minne on kuljetettu erilaisia reliikkejä. Ja lähtien ihan tuolla Etelä-Ranskassa väitetään, että Maria Magdalenan luut on sinne tuotu. Ja tähän Da Vinci-koodikirjassa hyödynnettiin sitä ideaa, että Maria Magdalena on tullut tänne Jeesuksen kanssa. No, ne on sitten omia tarinoita eikä pidä paikkansa. Mutta tämä Savojien alue, jossa Kärnilä oli 1400-luvun puolivälistä lähtien ja 1920-luvulla asti Savojen hallussa, kunnes se meni Vatikaanille, niin Savojit hallitsi suurta osaa nykyisistä alppimaista. Ja Savojit vaurastui sillä, että heidän maitteensa läpi kulki tärkeimmät kauppareitit Etelä-Euroopasta, eri Länsi-Eurooppaan, Saksanmaalle ja muualle. Ja muuten oltaisiin joutunut kuorta kiertämään merikautta ja tullut kalliimmaksi ja muuta, mutta ne kaikki tullimaksut ja muut mitä jouduttiin sitten, ja muut joutuvat maksamaan Savojille, niin rikastuttiin niitä niin uskomattoman paljon, että Savojit pystyivät rakentamaan semmoisia satulinnoja, joissa he piti hoviansa ja kuljettivat tätä kääriliinaa siellä. Ja lisäksi, että siellä oli reliikkejä tuolla alueella, niin temppeliherrat piti siellä majaansa. Tärkeimpiä paikkoja oli se temppeliherrojen paikkoja juuri noilta alueilta. Ja nämä ristit tässä kuvaa niitä paikkoja, missä temppeliherroja on ollut. Mutta niitä voi sitten tutkia tarkemmin, siitä on historiakin. Mulla on aika laaja historiaosuus tässä, koska mun historioitsija, se on mun vahvinta alaa. Ja mulla on kansainväliset kollegatkin jo useat sanoneet, että mun kirja on niin kuin historiaosuudelta niin kuin ehkä laajin, mitä on tehty tästä alasta. Katsoa niin kuin nämä asiat niin kuin yhdessä opuksessa. Ja tässä on tämä kuvajainen siitä, millä tavalla Torinon Kärnilän tutkimuksen mukaan Kärnilät näytti silloin, kun Johannes ja Pietari tuli siihen tyhjään haltaan ja nähnyt mitään muuta kuin liina. Ja ne näki ja uskoi siksi, että Kärnilä
he näki, että ruumis on kerta kaikkiaan poistunut liinoista. Tällaisissa asetelmissa meillä on näissä näyttelyissäkin ollut mallinnoittu näitä liinoja semmoisessa hautarakennelmassa. Ja haluttu niin kuin näyttää, miten sudanilma on erikseen käärittynä, tämä ovion ja kikiliina. Se sudanilma oli kääritty sen takia erikseen, että ristiinnaulituille, ei kaikille, mutta tässäkin tapauksessa juutalaisen tavan mukaan, kun uhri oli kuollut ja oli piiskattu ja piinattu ja verinen, niin tämä verinen pää ja piinatut kasvot niin kuin peitettiin semmoisella väliaikaisella liinalla. Ja silloin kun nostetaan ristiä alas ja hautauksia näillä yleensä ei tehty, ne heitettiin yhteishautaan rikollisina, mutta tässä tapauksessa tehtiin poikkeus ja hautaan kannettaessa laitettiin joku peitto päälle. Mutta sitten tämä liina, joka on ollut käärittynä veristen kasvojen ympärillä, on nimenomaan ollut se, mikä on ollut sitten tämä ovion ja hikiliina. Ja Johanneksen evankeliumi korostaa, että se oli erikseen käärittynä. Totta kai, juuri niin se pitää olla erikseen käärittynä, koska se on ollut tilapäinen sudarium, eikä se lopullinen sudarium, mikä esimerkiksi on ollut Lasaruksella. Puhtaita vaatteet, ruumis oli pesty, parta ajettu 7 kertaa, kaikki pesut tehty ja lopulta kääritty kunnolliseen niin kuin ruumispakettiin. Tässä oli tilapäisestä hautauksesta kysymys. Sen takia liina asetettiin vain päällekkäin ja tämmöinen sivukappale, mikä leikattiin siitä, mikä pantiin myöhemmin sen yhteen, pantiin löyhästi vaan ruumiin ympärille. Ruumis oli rigor mortis, jossa ristiinnaulit, että joutui alastoman ruumiin polvet taivutettuna kääntämään vaan sukupuolielimeen eteen tällä tavalla. Ja kaikesta näkee, että oli tarkoitus kaikki tehdä tarkemmin sitten sunnuntaina, mutta sunnuntaina oli toisenlainen näky, ja se näky oli tämän näköinen, että Pietari ja Johannes näkevät, että liina, tämä tilapäinen liina ja rakenne oli. Kukaan ei ole vienyt ruumista ja ruumis on kadonnut sieltä liinan sisältä. Sudarium, tämä Johanneksen tarkka kuvaus, on aivan mallikas. Kerta kaikkiaan täydellinen osuma siihen, mikä osuu niin kuin tämän arkeologisen todistuksen kanssa. Että minkä takia on niin pitänyt korostaa näitä asioita, mitkä täsmää täydellisesti sen erikoistilanteen kanssa, mitä tästä jouduttiin tekemään. Ja tuossa näkyy mittasuhteet tuon ovion liinan ja käärinnän kanssa. Ja käärinnän ovion hikoliina on tutkittu viimeisen 20 vuoden aikana enemmän. Sitä ennen ei juurikaan sitä on paljon kauvin pidetty vaan niin kuin siellä säilössä, eikä ole näytetty läheskään niin usein julkisesti kuin torinnon käärinliinaan. Mutta nämä uusimmat tutkimukset paljastaa vahvasti sen, että ne on kuulunut samalle vainajalle. Samaa veriryhmää AB löytyy, samoja siitepölyjä, verijäljet täsmää jonkun verran keskenänsä. Ne ei täsmää sen takia täysin, koska niin kun ajatellaan sitä tilannetta, missä nämä syntyi nämä jäljet, kun Jeesus oli kuollut, niin tämä hikiliina kierrettiin ympärille, joka otti sen verran, mikä oli sillä hetkellä, ja sitten liina otetaan pois. Ja sitten kun pannaan käärinliinoihin, niin tuli pikkasen eri tavalla, mutta kuitenkin on tietokoneen mallinnuksessa ja muussa pantu päällekkäin näitä verijälkiä, ja voit todeta, että ne tässä mä tärkeimmiltä osilta kummassakin liinassa. Ja nyt puhutaan siis tutkimuksista sillä tavalla, että ovion hikiliinaa on tutkittu erikseen. Meillä oli hyvä tilaisuus, kun meillä oli käärinnän näyttely Savonlinnassa 2012, niin meillä oli ulkomaisena vieraan oli professori Bruno Barberis Italiasta, käärinnän instituutista ja museojohtaja. Ja sen lisäksi meillä oli Espanjasta maailman johtava sudariumin tutkija Mark Kuskin, joka piti meille hienon luennon. Ja ne demonstroi molemmat Brunon kanssa sitten, kuinka tätä liinaa on käytetty. Ja tällä tavalla, että se oli tosi hieno vakuuttava asia. Ja meillä on Markuksen evankeliumissa on määritelty Jeesuksen kuoliaika, joka vastaa noin kello 15 iltapäivällä. Ja tupla sapatti oli tulossa, oli valtava kiire. Ja auringonlasku oli se äärimmäinen takaraja, jonka jälkeen ei mitään voinut enää tehdä.
Ja jos me ajatellaan kaikkia mahdollisia prosesseja, millä emänkömmässä kuvataan, että Jeesuksen kohdalla jouduttiin tekemään poikkeus, tai tultiin tekemään poikkeus siksi, että ilmeisesti kenenkä taholta sitten on ollut Joosef Arimatilaisen tai muuta, että halutaan Joosef Arimatilan tarjoutua, että hän laittaa, antaa oman hautansa Jeesukselle. Koska Joosef Arimaten oli niin vaikutusvaltainen henkilö Jerusalemissa tuohon aikaan, niin tähän oli vaan muiden tajuttava. Ja Pilatus oli sitten siinä mukana ja antoi luvan. Tämä oli erittäin poikkeuksellista. Tämmöisiä ei ole ristinoitteen kohdalla tehty juuri koskaan. Ja että ylhäinen henkilö antaa oman haudan ja sitten hakee, Joosef Arimaten hakee vielä liinan, ellei hän ollut ihan valmiina itseään varten. Joka tapauksessa siihen meni aikaa. Ja voidaan olettaa, että ainakin tunti kului ennen kuoleman jälkeen, ennen kuin voitiin mitään tehdä. Sitten kestää ovansa aikaa, kun naula tiputetaan, lasketaan ruumis alas, tehdään erilaisia valmistelutoimenpiteitä, aletaan kantaa haudalle. Sen jälkeen pitää nopeasti yrittää piukan pestä. Todennäköinen tutkimus osoittaa, että sitä ruumista on jonkun verran puhdeltu ja pesty yhteensä täydellisesti verenpeitosta. Joka tapauksessa juuri mitään muuta ei keritty tekemään muuta kuin laittamaan tilapäisesti vaan näitä liinoja päälle. Aikaa oli kenties puoli tuntia vaan varsinaisiin hautaustoimenpiteisiin. Ja toinen käynnän miestä on ruoskittu enemmän kuin juuri ketään koskaan niin, että henkilö on vielä ollut hengissä sen jälkeen kuollakseen vasta ristille. Se on niin kuin ihan selvä. Olette nähneet Mel Gibsonin elokuvan Jeesuksen kärsimyksestä, niin se antaa jonkinnäköistä kuvaa siitä, mitä on tapahtunut. Ja tuommoinen mallinnoksia on tehty siitä millä, ja nykytutkimus on näyttää vielä tarkemminkin sitä, että mitä tuossa näkyy jonkun verran kuvaa. Tämä on täysmittainen malli olemassa muutama vuosi sitten tehty uusimpien tutkimuksen pohjalta. Ja nykyään meillä on tietokone kaiken näköistä grafiikkaa mallinnosta, mitä voidaan tehdä erilaisia laskelmia ja millä tavalla on nämä tekniikat on aivan huippua. Ja kaikki paralleelit ja aksiomat, mitkä otetaan huomioon matemaattisesti ja laskee, mikä on mahdollista ja muuta. Näiden kaikkien kautta jo tulee itsestään selväksi, että kyseessä ei ole kenenkään taiteilijan tai jonkun muun tekemä kuva. Tai että ei olisi kyse aidosta ruumista. Ne on niin kuin täydellisesti poissuljettuja kaikkien, niin kuin, jo ollut kauan sitten, mutta viimeistään nämä uusimmat rikostutkimukset sijaisi minne paljastaa, että kyseessä on kerta kaikkiaan vaan dramaattinen aito tapaus. Ja nämäkin on ihan uusia uutisia vuoden parin takaa, jossa Kärnan miehen verta on tutkittu. Tätä on tehty aikaisemmin, mutta on uusi vahvistava tutkimus, että sitä verestä on löydetty merkkejä bilirubiinista ja semmoisia verien kertyviä elementtejä, jotka vahvistaa, että tämmöistä syntyy vain henkilölle, jota kidutetaan ja kuolee erittäin rankoissa olosuhteissa. Ja senkin kertoo siitä, että kyseessä on ollut todella kidutettu henkilö. Ja Kärinan fyysiset mitat vastaa 2x80 tarkalleen. Ja on mielenkiintoista, että 2000 vuotta sitten Rooman valtakunnassa ja niillä lähialueilla oli vallalla 4 tai 5 erilaista kyynärämittaa. Kyynärähän tarkoittaa tätä mittaa. Se on vanha pituusmitta, mitä käytettiin, ja se vaihtelee jonkun verran vähän niin kuin eri aikakaudesta kohdalla. Ja ajatellaan vielä tuohonkin aikaan, niin on yllättävää, että aika montakin senttiä vaihtelee kyynärämitta standardit, mikä tuohon aikaan oli. Oli babylonilais-assyrialainen, oli roomalaisilla, oli kreikkalaisilla, oli egyptiläisillä, ja vielä oli semmoinen, joka sanottiin syyrialais-palestinalaiseksi mitaksi. Ja kuinka ollakaan, niin senttien mukaan katsottuna tämä vastaa täsmälleen sitä, mitä oli Syyriassa ja Palestiinassa oleva kyynärämitta. Jos me ajatellaan, että joku keskiaikainen kaveri olisi jostakin leikellyt kankaan ja keksinyt pistää
pistää tota, niin tämmöisen hahmokuva ja maalata, niin hänelle yksi niin kuin tämmöinen lähtökohta pitäisi olla se, että hän olisi pitänyt sattumalta ikään kuin lottovoittajana osata leikata just sen tyyppinen kangaskappale, joka sattuu sopimaan paljon paljon ennen häntä olevaan vieraan kulttuurin aivan tietyn tyyppisen mittakaavan, mitä kankorit käyttää. Ja tämäkin vaan vahvistaa sen, että kyseessä on kangas, joka on leikattu 2000 vuotta sitten siinä kulttuurissa, missä tunnettiin täsmälleen tämmöinen mitta. Kellnan se sivukappale, joka leikattiin siitä pois, joka käärittiin sitten siihen ympärille, joka oli sitten mukana siinä vaikka Johannes ja Pietari näki liinan, niin se on jossain vaiheessa ommeltu uudestaan kiinni varhaisessa vaiheessa ilmeisesti. Ja tekstiiliekspertit on sitä ommelta tutkiessaan löytänyt, että se on hyvin erikoinen ommel. Ja vastaavia ekspertit ei ole löytänyt mistään muuta kuin 2000 vuotta sitten Kuolleenmeren ympäriltä olevista haudoista, kangaskappaleista. Tekniikka tulee sieltä. Ja Kärinan miehen mitat sopii tietysti tuon liinaan, mutta siinä on mielenkiintoinen asia, että tämä ruumiskuva on jonkun verran epäkesko. Se ruumishahmo on jättänyt niin, että varpaiden kärjet eivät ole muodostanut kuvaa ollenkaan. Varpaat on ikään kuin jäänyt ulkopuolelle. Tämä selittyy tutkijoiden mukaan tietyillä mallinnuksilla, millä tällä Kärinalla on ollut käännettynä varpaiden kohdalla. Ja sitten tämä sivukappale, joka on häntä leikattu, kun sivukappale liitetään ja jossain vaiheessa liitetty yhteen, niin Kärinan mies on pystysuunnassa täsmälleen keskellä. Mutta kun me tiedetään, että tämä sivukappale oli poissa silloin, kun ruumiskuva on syntynyt, niin ruumiskuva on syntynyt kankaalle epäkeskon sivusuunnassa. Ja se tarkoittaa sitä uutena lisäargumenttina sille, että mikäli joku olisi keskiaikana maalannut sen tai minä aikana maalannut sen, niin kukaan on nähnyt semmoisia muotokuvia, joissa otetaan raamit ja kaikkea, mutta henkilö on niin kuin ihan sivulla ja otetaan koko valokuva ja varpaat ja alaosa on pois. Ei missään tapauksessa pyhät kuvat ja muuta syrjitään niihin semmoista ikäpäivänä muuta kuin kuvin mielessä. Eli se, miten ruumiskuva on muodostunut koko kankaalla, epäkeskona, pituus- ja leveyssuunnassa, kertoo vain siitä, että se vain on tullut sillä tavalla, kun liina on sillä hetkellä ollut ja muodostunut. Kukaan ei ole muokannut sitä millään lailla. No, Kärinalla löydetään vesivauriojälkiä myöskin. Ja nämä vesivauriojäljet on aikaisemmin katsottu, että ne on todennäköisesti syntynyt siinä tulipalon sammutuksessa, joka 1532 tapahtui Zamperin kappelissa. Niitäkin jälkiä on, mutta sitten sieltä löydetään toisen, on löydetty tarkemmissa uudet tutkimukset, mahdollistaa kaiken näköisiä uusia analyysejä ja havaintoja, ja jopa semmoisia, että ei täällä ole silmillä käydä nähdä, mutta kaiken näköisillä mallinnuksilla pystytään rakentamaan tämmöisiä kuvamalleja. Ne tiedätte, kun lapset leikkelee jo varsinkin jouluna tämmöisiä taitoskuvia, joissa otetaan ja sitten levitetään ja nämä kuvat tulee harmonisesti eri vain tähtiä ja sydämiä ja kaikkea tämmöiseen levitettyyn paperiin. Niin nämä vesivaurien jäljet toimii vähän samaan tapaan. Kärnä on ollut tietyllä tavalla paketoituna ja pakattuna. Ja kun jossakin kulmalla tulee vesivaurien jälki, niin se jättää täsmällisesti eri puolille erilaisia jälkiä. Tämmöisten mallinnoisten kautta on voitu ajatella, että Kärliina on luultavasti säilytetty aivan ensimmäisenä vuosisatona. Sitä on haluttu kätkeä, koska siellä on ollut vihollisia ja muita, jotka on halunnut sen tuhota. Niin sitä on pitkän aikaa pidetty erilaisissa säilöissä. Ja se kaikkein todennäköisin säilytysastia on sellainen säilytysastia, jota antiikin aikana kaikkein eniten käytettiin. Oli kyse sitten öljystä tai ruokatarvikkeista tai Kuolleenmeren kirjakääröistä, niin se on ruukku. Iso ruukku. Ja siinä isossa ruukussa, jossa Kärinalla on kuljettu, sitä paitsi se on huomaamaton. Kukaan ei osaa löytää kätkettyä Kärinalla monien samanlaisten saviruukkojen yhteydestä. Erittäin ovella ja käytännöllistä. Helppo kuljettaa mukana, mutta tutkija tarvelee, että tämmöiseen ruukkuun on jossain vaiheessa päässyt pohjalle vettä tai jopa kulma on särkynyt niin, että kun sitä on ollut säilössä, on havaittu, että Kärinalla kulma on kastunut.
Ja sitten kun se on nostetaan ja katsottu, niin se mitä vesivaurion jälkiä on tullut sitten justiin sillä tavalla. Ja tästä ei olla varmoja, mutta tämä nyt on tällä hetkellä semmoinen selitys, mikä kertoo sitten myöskin mahdollista alkuperäistä säilyttämistavasta. Kärinalta on löydetty paljon siitepölyä. Siitepölyt on mikroskooppisen pieniä orgaanisia kappaleita, jotka on yksiä kovimpia orgaanisia aineita, mitä luonto voi tuottaa. Vaikka on mikroskoopin pieni, ne on uskomattoman kestäviä. Tuhansiakin vuosia ne voi säilyttää sisällä kaikkensa ja muotonsa. Mutta mikroskoopilla pystytään paljastamaan niiden vaihtelevista, lukuista vaihtelevista muodosta kasvilajikkeet, milloin ne kuuluu. Ja arkeologit ja historiatutkijat on jo kauan aikaa hyödyntänyt siitepölyjä, josta käytetään tutkimusalalla palynologia. Ja palynologia sillä tavalla, että kun löydetään historiallisia kankaita tai kappaleita, joissa on siitepölyjä, niin ne voi toimia paikan osoittamina, paikkaindikaattorina sillä tavalla, että kun kasveja kasvaa tietynlaisilla alueilla, jos me löydetään jostakin esineestä siitepölyä, joka on takertunut siihen, tutkitaan niitä ja analysoidaan ja todetaan vaikka, että nyt tässä on paljon siitepölyä, joka liittyy Palestiinaan, niin aivan looginen päätelmä on, että tämä esine on jossain vaiheessa ollut Palestiinassa. Ja tämä Kärinalla on just tällainen tilanne. Suurin osa Palestiinassa siitepölystä, joka on Kärinalla, on peräisin Palestiinan ja Turkin ja näiltä alueilta. Ja korreloi niiden reittien kanssa, jossa Kärinalla on kulkenut. Kaikkein vähiten siitepölyä, kumma kyllä, ja ikävä kyllä väärännösteoriot on kyllä niin vähiten siitepölyä Länsi-Euroopasta. Ja tässä näkyy Islannin alueella olevia niitä siitepölyjä, tuossa on 58 erilaista siitepölyä, jotka yhdistyy Israelin alueella. Sitten Kärinalta on tätäkin tutkimusta, tämä on kehittynyt koko ajan ja konferenssissa esitellään melkein vuosittain uudenlaisia asioita näistä. Niin Kärinalta on pystytty havainnemaan aivan selkeästi hauta, voiteita ja aineksia, jotka yhdistyy täsmällisesti Lähi-idän vanhoihin kulttuureihin. Ja niitä aineksia useampia ja Raamatussakin mainitut Aloe ja Mirha löytyy sieltä, mutta on muitakin. Sitten Kärinalta on, nämä on kanssa aivan uusia viime vuosien tutkimuksia. Kärinalta on löydetty ja tutkittu DNA-partikkeleita. Ja genetiikka ja DNA-tutkimus on edistynyt ja siitä saa hienoja uutisia lukea jatkuvasti, niin paljastaa esimerkiksi ihmispopulaatioissa niin sanottuja haploryhmiä. Ja nämä haploryhmät, ja mehän tutkitaan niin, että mistä meidän juuret on tullut, ja tämmöistä harrastetaan, että kun lähettää oman DNA-sylkinäytteen, niin voidaan katsoa, minkälaisista kansanryhmistä meidän esi-isät on tullut ja mitä me ollaan. Tämäkin on mahdollista. Ja ellei se nyt ihan tarkkaan, niin antaa ainakin suuntakivoja näyttää. Ja tämmöiset tutkimukset niistä DNA-näytteistä, silloin on kasviperäisistä, mutta otetaan nyt erikseen ja ne on liittänyt samalla tavalla, niin kuin tuon äsken sanoin, niin siitepölyihin ne korreloivat niiden kanssa niin, että kaikkein eniten kasvia löytyy Lähi-idän ja silta-alueelta ja vähemmän Länsi-Euroopasta. Mutta sitten näitä ihmis-DNAta, joita sieltä löydetään eri puolta kankan, niin täytyy muistaa käydä historia, että se on kaikkina aikoina ollut ihmisten käsiteltävänä. Ihmiset sormeilee ja suutelee ja mitä sitten pyhivaltukset tekevätkin ja katsovat sitä ja koskettelevat, niin jättävät omia DNA-jäämiä käyliin. Näitä on tietysti paljon. Ja kun tutkijat on analysoinut kaikkea sitä ihmis-DNAta, mikä yltympäri Kärinalla löytyy, niin ne on tehnyt tämmöisiä taajuuslaskelmia, kuinka paljon niitä on enemmän missäkin ryhmässä. Ja yllätys, yllätys. Nyt mä teen teille kysymyksen. Ette ikinä osaa ehkä arvata, eli että mut on kirjaa lukenut, niin mistä ryhmästä ihmispopulaatiota maailmasta löytyy kaikkein eniten DNA-asioita.
Intiasta. Osaatteko kukaan sanoa, että minkä takia intialaisten ihmisten DNAta silloin kaikkea editetään? Se on niin suuri yllätys, että voisi ajatella, että Lähi-idästä on paljon, mutta sitten kuitenkin se on Intia. Siksi, että Rooman valtakunnan aikaan Intiasta tuotiin pellavaa suoraan näitä kauppareittejä myöten suoraan. Syyria oli kaikkein tärkeimpiä kauppareittipaikkoja edessä ja nämä. Syyriassa valmistettiin aika iso osa pellavakankaasta. Egypti oli toinen paikka. Mutta Syyria oli suoraan kauppareittien varrella. Ja se oli suoraan yhteydessä. Syyriasta pääsi suoraan yhteen Rooman valtakunnan tärkeimmistä kaupungista Antiokiaan. Ja sieltä Välimerenrannalla suoraan reittejä pitki eri puolilla Rooman tärkeimpiä satamakaupunkeja. Eli kärnä vahvistaa sen, että se liina on todella vanhaa pellavaa, Intiasta peräisin, valmistettu Syyriassa ja mikä sitten on kaupattu sitten palestinalaisella torilla, Jerusalemin torilla. Sitten kärnän miehen jalkapohjista, polvien kohdalta, jopa nenän päästä on löydetty kivipölyaineksia, jäännöksiä, jotka yhdistyy aivan harvinaiseen kalkkikiveen, jota käytetään nimeltä travertiini ja argoniitti. Sitä tietysti esiintyy eri puolilla, mutta sitä esiintyy suhteellisen paljon kuitenkin tämän tyyppistä kalkkikiveä Jerusalemin alueella, jopa Jerusalemin haudoissa. Se vahvistaa sen, että tämä mies on kävellyt Jerusalemin kadulla paljaan jaloin. Tuosta jo mainitsin, että näitä mirhaa ja tuoksuaineita ja muita lääkeaineita, niin tutkimukset on paljastanut kärnöltä löytyneeksi. Ja tämä seuraava on liian hyvä ollakseen totta, mutta kun otetaan kaikki muut tutkimuskentät ja alueet, niin jos me ajatellaan palapeliä, meillä on jo aika täydellinen kuva tästä palapelistä, joka on koottu. Jos palapelistä puuttuu jotakin kuvia tai kohtia, ja meillä on jo aika selkeä kuva, että mikä se kuva on, mutta meidän mielikuvitus pystyy täyttämään ne puuttuvat aukot, että miltä se suurin piirtein se kohta on. Ja sitten tutkimus näyttää, että siihen nyt löytyy tämmöinen pala ja se sopii siihen, niin miksi ei? Totta kai, niinhän sen pitää ollakin. Ja tässä tapauksessa tämä on niin kuin tavallaan viimeinen kirsikka siihen kakkuun. Siitä, että no niin, tämä on Jeesuksen kädellä, koska niitä silmiltä on löydetty pienet kolikot, joita on luettu. Tämä on hyvin epäselvä kyllä, mutta että tutkijat on tästä saanut vähän niin kuin lisätietoa vielä, että tätä tutkitaan kyllä koko ajan lisää. Niin nämä kolikot on nimenomaan pilatuksen aikaisia pienimpiä letton kolikoja, niin sanottuja leskenropoja, jossa ei ole keisarin kuvan, mitä ei sopinut juutalaiseen kulttuuriin. Mutta ne on niin kuin arvottomimpia rahoja, mitä silloin oli käytössä. Ja näitä sanotaan litus leptoneksi. Ja niissä on vuodet, jolloin on tehty vuosina 29 ja 30. Ja raha löydöt haudaista on erittäin tarkkoja arkeologian onnekkaita löytöjä, koska silloin pystytään vielä tarkemmin kuin radiohiljaituksella tai millään, niin ajoittamaan jonkun, kun löydetään tietotekoilla rahaa. Tässä tapauksessa meillä on sitten vielä rahatkin mukana asiassa. Mutta kuten sanoin, niin tätä tutkitaan kyllä lisää. Mutta kun otetaan huomioon, että tämä on palapelin osia, joka sopii kaikkeen muuhun, niin se vahvistaa tätä, eikä tätä ole sillä tavalla syytä periaatteessa epäillä. Evankeliumit ei kuvaa käännössä kuvaa. Jossain Johannes kuvaa, että liinat on löytynyt ja ne on niin. Ja jos me voidaan ajatella, että missä olisi kuva, voisiko olla, että ne olisi kuvannut. Ehkä ei välttämättä, koska jos me ajatellaan, että Jeesus oli niin rankasti kidutettu ja täynnä verisiä ruoskan haavoja ylty ympäri, että ruumis oli yltäpäältä veressä, niin pelkästään se verinen ruumis, jota ei oltu kunnolla ehditty pestä, kun se laitetaan puhtaille liinoille, niin pelkästään ne verikuvat muodostaa jo ruumiskuvan.
Se on ollut ilmeisesti se, mikä siellä aluksi on ollut. Ja tämä on ollut niin ilmeistä tietenkin näille opetuslapsille, että siinä ei ole mitään kummallista. Totta kai Jeesus oli verinen ja oli nähnyt, miten hän on piinattu. Ei se tarvitse elikkiä sanoa, että veri oli muodostanut ruumiskuvan. Vaan ilmeisesti niin kuin valokuvissa ja muissa, niin tässä on ihmeellisellä tavalla ajan mukaan kehittynyt se muu näiden hauta-aineiden ja muiden vaikutuksesta. Ja kun tätä pidettiin näissä säilytysruukuissa, niin ilmeisesti vasta Edessassa, viimeistään Konstantinopelissa, verijäljet oli jo tavallaan heikentynyt ja sulautunut siihen taustalla olevaan ruumiskuvaan. Ja silloin todettiin, että Edessassa, kuinka ihmeellinen kuva on syntynyt näihin kääröliinoihin. Ja näin on luultavasti käynyt. Tutkijat on myöskin nähnyt sen, että viimeisen 100 vuoden aikana Kärnästä otettiin ihmiset valokuvat 1888 sen matkan varrella. Ja nykyiset säilytykset arkon kaasussa ja erittäin tarkasti ja harvoin näytetään. Yksi argumentti on se, että jopa tämän 100 vuoden aikana Kärnän kuva on alannut jo pikkuhiljaa haalistua. Siksi sen säilyvyys tulevaisuudessa tarkoittaa tarkkaa tietyn tyyppisissä lämpötiloissa ja hapettomassa tilassa säilyttämistä. On mahdollista, että kärlinnan kuvajainen, ja tämä vastaa myöskin aika hyvin niitä vanhoja silminnäkiä kuvauksia, jotka on nähnyt näitä näytöksiä, että kuinka selkeänä näkyy nämä Jeesuksen hahmot ja kaikki kuvat. On hyvin mahdollista, että kaikkina näinä aikoina, kun kärlinnä on ollut olemassa, niin tämä ruumiskuva kaikkine merkkeinen on näkynyt kaikkein parhaiten Konstantinopelissa. Sen jälkeen se on ajan mukaan pikkuhiljaa alannut taas haalentua kohden nykypäivää ja heidän tapahtuu koko ajan. Se alkoi kehittyä ja ilmeisesti kehittyy tämä kuva täyteen semmoiseen kuin se voi olla noin 1000 vuotta sitten ja sitten alkaa pikkuhiljaa mennä. Mutta nykytekniikka ilmeisesti pystyy sitä säilyttämään pitkään. Radiohyylän ajatus oli oma ongelmansa ja uudet tutkimukset on erittäin vahvasti todistanut, että kärnän ajatus on ollut täydellinen tieteellinen fiasko. Siinä mentiin monenlaisten prosessien kautta pieleen. Alun perin oli tarkoitus, että kärnälle tehdään oikein perusteellinen tutkimus. Siitä otetaan radiohiilitutkimus, oli vain yksi osa koko tutkimusprosessia. Oli tarkoitus tehdä 20 tai parikymmentä muunlaista tutkimusta samassa yhteydessä. Sieltä valisettiin isoon prosessiin ja kaikki oli innostuneita. Ja siinä oli monia piirejä mukana. Ja todellakin siis 10 eri paikasta käytännönä oli ajatus, että otetaan erilaisia pieniä näytteitä ja annetaan 7 tai 8 huippulaboratoriolle tutkittavaksi ja niitä verrataan keskenään. Ja ajatus oli vain yksi menetelmä. Kaikkea muutakin käytettiin argumenttina, että mitä tämä tulee vaikuttamaan. Kun se prosessi eteni vuosien edellä, siihen yksi vauhdittaja oli kaupalliset piirit, jotka oli kehittänyt uuden radiohöyliajatusmenetelmän, jota sen jälkeen on sitten alettu soveltaa. Tämmöinen massaspektrometri, IMS-menetelmä, joka oli sillä tavalla hyvä ja edistyksellinen, että ei tarvittu enää ottaa kovin isoa kangaskappaletta tai muuta kappaletta, joka ajetaan siihen prosessiin, joka tuhoaa sen. Ja sitten vasta se näyttää ne tuloksen. Tarvittiin vain muutaman sentin mittainen kappale ja se riittää sitten ajatukseen. Ja tämä oli lopulta se argumentti ja syy, minkä takia Vatikaani ja Torino antoi luvan, että radiohiilitys voidaan tehdä, koska vain pieni pala voidaan leikata. No, Vatikaani ja Torino. Torino on siis se instituutti ja paikka, jossa sitä säilytetään, mutta Torinon kardinaali on tärkein auktoriteetti, joka määrittelee Kärlinnan omistuksesta ja muistakin tämmöistä. Paavi vaan on sitten niin kuin kakkosena siinä mukana. Niin niillä molemmilla on omat tieteelliset tutkimusinstituuttinsa. Ja näiden molempien tieteellisten Vatikaanin ja Torinon instituuttien kiista Kärlinnan kohdalla muodostui aika mielenkiintoiseksi keskinäiseksi kilpailuasetelmaksi. Ja sitten lisäksi oli Torinon Kärlinnan tieteelliset tutkimusryhmät, sindonologit, jotka oli muodosti oman ryhmänsä, jolle oli annettu lupa tutkia sitä muilla menetelmillä. Sitten tuli nämä AMS-laboratoriot, jotka halusi saada, kun se oli uusi menetelmä,
niin he halusivat markkinoida uutta menetelmänsä maailmalla markkinoidakseen, ottaakseen jonkun objektin, joka on tarpeeksi kuuluisa. Ja mikä on sen kuuluisampi kuin todennon käymä. Siinä vaiheessa ei ollut mitään väliä sillä, eikä kukaan ajatellut niin, että yritetään ajaa, onko se aito vai väärin, vaan oli puhdas kiinnitus siihen, että oli se tulos mikä tahansa, niin se on hyvä. Tällä laboratorioilla oli tärkeintä vaan, että saadaan kuuluisa esine heidän menetelmällään ajoitettua. No, prosessi eteni ja eteni ja tässä oli monenlaisia vääntöjä ja kääntöjä ja henkilökohtaisia ksismoja ja vaikka mitä. Ja lopputulos oli se, että kun kaikki sekoili ja kaikki oli meni pieleen, kaikki mahdollinen meni pieleen, niin Kärnälle annettiin mahdollisuus ottaa vain yksi ainoa näyte. Useita laboratoriot heivattiin pois ja annettiin vain kolmelle laboratorioille lupa. Tekstiileksperit pantiin pois sen jälkeen, kun tärkein oli sitä neuvon, että älkää sitten, kun te menette leikkamaan sitä kankasta näytepala, niin älkää ottako näistä reunoista ainakaan. Kattokaa jostakin muualta. Ja ne menee ottamaan sitten kaikkein pahimmasta nurkasta, jota on leikelty ennenkin. Ja se on suttunut ja kontaminut ja kuka tahansa sen näkee. Niin ihan niin kuin käskystä sieltä, missä missään tapauksessa ei saa tehdä, niin se tehdään just sieltä. Ja tämä on se tieteellinen fiasko-ongelma, että missään muussa systeemissä ei tehtäisi näin kertakaikkisen idioottimaista ratkaisua. Ja kaikki näytti siltä, että sitä tehtiin tarkoituksella, että käydellinen aitous ei missään tapauksessa ollut se paras argumentti, mikä sieltä saadaan loppujen lopuksi tulla. Ja British Museum oli siinä takana näiden laboratorioiden kanssa ja British Museumille omat intressit. Ja maailmalle julistettiin ilman vertausarvioita nämä tulokset, jotka oli jopa hakkeroitu niin, että tästäkin on tullut uutta tietoa vasta niin kuin uusien paljastusten kautta. Että se aikahaarukka, mikä nämä laboratoriot saavat, niin heitti sen verran, että se ei soveltunut niin kuin tieteellisen julkaisun kriteerejä. Ja se ajettiin ikään kuin väkisin tietokoneella semmoiseen haarukkaan, että voidaan julkaista. Ja tätä ei tietenkään maailmalle paljasta, vaan tulee myöhemmin esiin. Niin huonosti hoidettu tieteen asia kuin ikinä olla voi. No tuloksi oli sinne mitä se oli ja myöhemmin on osoittautunut, että se oli keskiajalla paikattu pala, mistä näyte otettiin. Käännöllä on tehty viime vuosina paljon soveltuvampia ajoitustestejä. Padovan yliopisto ja kumppani yliopisto teki muutama vuosi sitten kolmella eri menetelmällä, aikaisemmin oli tehty vielä yhdellä, ajoituksia nimenomaan pellavakuiduista. Ja pellava on kaikkein kestävimpiä orgaanisia kuitumateriaaleja. Egyptiläisten muumiossa on vielä vanhempia kuin tämä kärliina. Ja ne on säilynyt yllättävän hyvin. Ja pellavaa sitten testattiin muun muassa semmoisilla metelillä, kun ajatellaan, että yksi menetelmä oli sellainen kuin metallien lujuuttahan testataan semmoisella vetotesteillä. Ja tämmöisellä kuitukankaalla on sama periaate, että se on hyvin ymmärrettävää, kun on oikein vanhasta kuidusta kyse, niin se on haperoa ja haurasta ja katkeaa nopeammin. Ja tuore on paljon kestävämpää. Tällä muodettiin tämmöinen aikajänne, jossa testattiin eri ikäisiä varmennettuja kuituja ja otettiin käärillä kuitu siihen mukaan ja katsottiin mihinkä vetolujuuteen aikahaarukassa käärillä kuidot sopii. Ja muun muassa sillä testillä kahdella muulla ja vielä sillä aikaisemmalla vahvistui. Kaikki sopi muutaman sadan vuoden heitto ennen ajalaskua ja sen ajalaskun jälkeen, mutta keskiarvo oli, että kärlina on neljällä uudella menetelmällä. Kaikki soveltuu pellava kankaaseen 2000 vuotta vanha. Tunnon käydellä mysteeri, että suurin on se, mitä ruumissa on voinut kadota piinoin sisältä. Tiede ei tänäkään päivänä pysty sitä selittämään, vaikka on kaikki mahdolliset tekniikat olemassa. Kaikki selitysyritykset ja hypoteesit ovat vajavaisia. Nykyisen eniten kannatusta on saanut niin sanottu koronapurkausteoria, jossa pallosalamaa muistuttava käsittämättömän nopea dematerialisoituvasta ruumiista lähtöisin oleva energiavirtaus jättää jäljet kankaaseen kaikista sillä olevista objekteista.
Mä voisin lukea tuosta ylösnousumusteisistä niin mun kirjasta yhden pikku kappaleen, mitä liittyy tähän uusimpaan juttuun. Yhtä edellä mainitusta teeseistä voimme hieman valaista. Kyse on elektronien käyttäytymistä syntymekanismissa, joka olisi voinut aikaansaada torjunnan kärsinnän kuvahahmon kankaaseen. Tässä mallissa, kuten useimmissa hypoteeseissa, joissa tutkitaan kärsinnän miehen ylösnousemusta ja kuvahahmon syntyä metafyysisenä prosessina, lähtökohdaksi on tullut se, että superenergiapurkaus on lähtöisin ruumiin keskiöstä. Teoria ottaa huomioon myös sen, että kvanttitasolla oleva yliäly on voinut käynnistää transformaation, mikä dematerialisoi ruumiin ja jätti siitä ikään kuin käyntikortiksi valokuvan kankaaseen. Vapaiden elektronien purkautuminen tapahtui tämän mallin mukaan siten, että ne virtasivat taajuusalueellaan ohuena, vertikaalisesti kollimoivana, eli yhteen suuntaistuvana verhovuona, joka projektoitui kapeaksi kuvaksi kankaalle. Analogisesti hieman saman tapaan kuin digitaalinen printeri, mutta prosessina kuvan muodostuminen yhdellä kertaa. Ruumis pirstoutui käsittämättömän lyhyessä ajassa lihan ja luiden saarekkeiksi, mutta kuva syntyi yhtenäisenä. Fotoni-ilotulitus sai aikaan lyhytkestoisen, voimakkaan ja häikäisevän salamavälähdyksen. Tämä elektronivirtausteoria on myös sikäli kiehtova, että se vahvistaa kuvan muodostumisen näkyväksi astettaisena prosessina, eli siten, miten torjunnan kärsinnän tutkijat nykyisin ovat yhä useammin esittäneet. Pietari ja Johannes, samoin kuin useimmat muutkaan Isuksen seuraajat, eivät tämän mukaan kenties nähneet mitään selkeää vainaa kuvaa liinossa pitkään aikaan. Luultavammin vain siinä olevat runsaat verijäljet. Niidenkin intensiteetti, etenkin kaikkialla olevat ruoskimista tulleet haavat, saattavat muodostaa siihen vainasta epämääräisen ruumiskuvan, mikä oli alkuseurakuntalaisille täysin riittävä todiste heidän mestarinsa kuolemasta ja ylösnousemuksesta. Se, etteivät evankeliumit mainitse kärsinnän kuvaa, sopii tähän teoriaan erinomaisesti. Onkin luultavaa, että siinä oleva kuvaajani nähtiin syntyneeksi vasta satoja vuosia myöhemmin Edessassa ja Konstantinopolissa. No miten se prosessi on ollut? Tutkijat on verrannut sitä Kirlian kuviin, koronapurkaukseen ja kyse on jonkinnäköistä plasmapurkauksesta. Plasmahan on aineen yksi tunnistettu elementti tänä päivänä tieteen kautta. Tai sitten joku semmoinen voima, mitä me ei edes tunnisteta vielä nykytiedon mukaan. Täytyy muistaa nykytutkimuksessa, esimerkiksi avaruustutkimuksessa ja universumin tutkimuksessa, niin koko ajan me saadaan lukea uusia teorioita maailmankaikkeuden syntyteoriasta ja niitä mullistetaan ja muutetaan. Meillä on singulariteetti ja me ei vieläkään osata mennä ihan siihen alkupisteeseen. Ja meillä on musta aine, joka on jotain suurta, mitä on vielä enemmän materiaalisen aineen kanssa universumissa. Meillä on kvanttifysiikka. Meillä on paljon muuta. Nykytiede on yhä enemmän todellisuudessa ymmällään koko meidän universumin maailman kanssa, mitä se on koskaan ollut ennen aikaisemmin. Ja silti ovat niin arrogantteja ja tietäväisiä siitä, mistä kaikki koostuu. Eli sen rinnalla ja siihen yhdistettynä tämä asia, tämä teorisointi, voi olla jonkun vuosikymmenen kuluttua aivan itsestään selvää. Me tiedetään, että no niin, tässä tälle henkilölle kerta kaikkiaan nyt kävi näin. Eikä siinä ole sen ihmeellisempää. Se sopii meidän metafyysiseen maailmankuvaan, mitä silloin tunnistetaan tieteen kautta. Nyt se vaan on materiaalisella sekulaisella maailmalla vielä niin vaikea käsittää ja hyväksyä. Eli meillä on singulariteetti. Ja tieteessähän kaikki asiat pitää ikään kuin saada testattua ja toistettua. Mutta meillä on poikkeuksia. Meillä on singulariteetti. Mutta jospa onkin ollut toistettu.
jos mä oon ollut, että Jumala on luonut singulariteetissa maailman, ja sitten Jeesus on ikään kuin toistanut singulariteetin uudestaan tietynlaisessa ylösvoimaprosessissa. Ja tuossa tätä Kankaalle muodostunutta hahmokuvaa on pienessä mittakaavassa voitu testata. Tässä on joitakin vuosia tehty 2011 testi Padovan yliopistossa ilmeisesti kanssa, jossa saatiin muodostettua pieni hahmokuva pienelle alueelle jollakin tietyllä taajuudella. Ja tämä siinä mielessä ikään kuin todistaa kokeellisesti, että jos on vain olemassa valitettavissa riittävän suuri voima, ja tähän kärlynän kuvaan on laskettu, ja sen testin perusteella olisi tarvittu sen syntymiseen 40 tai 50 ydinvoimalla koko voimakapasiteetti kohdistettuna tiettyihin nanosekuntifrekvensseihin, jossa se pitää olla tarkalleen siinä välissä. Jos se on nanosekunnin enemmän tai vähemmän, kaikki palaa, ja jos se on nanosekunnin vähemmän, niin mitään ei synny. Ja kuinka äärimmäisen tarkasti fokusoituna äärimmäinen voima tulee yhteen kohtaan ja hävittää sen ruumiin ja jättää kuvan, joka kehittyy vasta myöhemmin. Kuka sen saa aikaa? Ei me voida kuvitella mitään muuta kuin Jumala. Todennon käydellään konferenssissa oli yksi esitelmä muutama vuosi sitten, mikä mä tuosta otin kopion PowerPoint-esityksestä siellä netistä, missä on mielenkiintoinen ajatus, että todennon käydellinä on resepti, kuitti. Ja se on todiste semmoisesta, että lunastuksesta kuitti. Jeesus on jättänyt, Jumala on jättänyt, no niin. Ja nyt se on lunastettu, olen ylösnoussut. Tässä on todiste. Vähän niin kuin kaupasta mennään ostokset ottamaan, niin tässä on ostoskuitti, että nyt teillä on todiste tästä, että tämä on lunastettu. Ja todennon käynnä on ilmeisesti just sitä. Mun mielestä se on aika hyvin sanottu. Kuka hän on? Meillä on valokuva Jeesuksesta. Näin, kiitoksia. Kysymyksiä? Kysyisin vielä niistä Pontius Pilatuksen kolikoista, että onko mitään käsitystä, mitä varten ne laitettiin sinne silmien päälle? No, se ei ollut ollenkaan tapatonta vanhoina aikoina laittaa kolikkoja vainajan silmille. Se oli itse asiassa aika yleistä. Ja on löydetty juutalaisiakin hautoja, joissa on niin kuin näissä ossuaareissa, varsinkin juutalaista laittaa tuplahautauksia 2000 vuotta niin, että laitetaan ruumis vuodeksi tämmöiselle laverille. Tämä on ilmeisesti olisi ollut Jeesuksenkin kohtalo tämmöisessä hautakammiossa, että sitten kun ruumis on vuoden aikana mädäntynyt, niin sen jälkeen omaiset tulee noin vuoden kuluttua ja kokoaa ne kaikki luut, niin kun on jäljellä ja panee semmoisen kiviarkkuun, näitähän on löydetty paljon. Ja ruumis pilkotaan ja pannaan sitten kallo erikseen kaikki sinne karkkuun. Ja tämmöisiä ossuaareja sitten on löydetty. Muun muassa Jeesuksen veljen Jaakobin ossuaari, jossa on nimikin, niin tätä on kiistelty, mutta semmoinenkin siellä on olemassa. Niin kysyin niistä kolikoista, niiden joo, käyttötarkoituksesta. Joo, kyllä. Niin sieltä ossuaarissa on ollut kalloja, jossa niiden kallojen, kun silmillä on pantu kolikot, niin kallon pohjalle on pudonnut kolikoita. Ja se on tarkoittanut tietenkin sitten, että kun ruumiin liha on häipynyt, niin silmän päällä olevat kolikot on pudonnut sinne kallon pohjalle. Ja se todistaa sitä, että juutalaisetkin on laittanut kolikoita. Ja tässä tapauksessa ajatellaan, että on kyseessä lituusleptonit, jotka on kaikkein pienimmät mitä ne vastaisi nykypäivänä, korkeintaan 10 senttiä, 5 sentin rahaa. Niin ne on ollut äärimmäisen pieniä. Niissä ei ollut, niin kuin Jeesuksen opettaja, että ei saa olla keisarin kuva on roomalaisessa kolikossa, juutalaiset ei paljon ole palvelut missään vaiheessa keisaria, eikä tietenkään olisi laittanut semmoisia kolikoita Jeesuksen silmille. Eli kyllä tämä kolikoiden olemassaolo sopii kyllä myöskin juutalaisiin tapoihin, ja vielä paremmin sopii Jeesukseen.
siksi, että ne on nimenomaan ikään kuin juuri ne kolikoita, joita Jeesuksen opetuksen mukaan kaikkein köyhin antoi kaikki omaisuutensa, kaksi kolikkoa. Näytti opetuslapsille, että temppelirahaa. Voidaan hyvin ajatella, että sekin on ollut lisäsymboli sille, mitä nämä opetuslapset on laittanut, muistanut Jeesuksen opetuksen, että hän antoi kaikkensa. Ja ne laittaa sitten muistoksi nämä kaksi kolikkoa. Se opii kuvaan kyllä täysin. Niin siis käärinnölle on tehty vuonna 2002 sellainen restaurointityö, joka tarkoitti sitä, että kun siellä on ollut se taustakangas, joka ommeltiin silloin sen tulipalon jälkeen 1532, sellainen Hollannin palttina kangas, joka tukee sitä kärliinaa. Niin tämä kärliina kangas oli ollut satoja vuosia kiinni kärliinassa. Ja silloin 2002, kun kärliina sitten tämä tekstiiliekspertti, juuri se samainen tekstiiliekspertti, jolta kiellettiin tulemasta sitten lopulta siihen näyteen ottamistilanteeseen. Sveitsiläinen nainen Meltzberg, niin hän oli sitten tehnyt tämän restaurantityön. Ja siinä yhteydessä se nurjalta puolelta oleva ylimääräinen pöly imuroitiin. Ja tämä pöly on ollut erittäin tärkeä tutkimus. Se on analysoitu ja purkitettu ja laitettu erittäin tarkasti talteen kaikki. Ja niistä on löydetty just nämä kuidot, mitä ajoitettiin, on löydetty sieltä. Ja ne on suorastaan optimaalisia materiaaleja, koska ne on voinut ainakin 500 vuotta olla puhtaammassa tilassa kuin kaikki muu päällä olevassa. Ja silloin on löydetty puhtaampia näytteitä kaikista. Muun muassa tämä DNA-tutkimus, mikä tehtiin, jossa tuli tämä intialainen ja muu, niin suurin osa on saatu tästä pölystä, mikä on sieltä nurjalta puolelta ollut. Erittäin arvokasta tutkimusmateriaalia ja tarkkaa. Että tämä oli tärkeä kysymys, koska se valaisee justiin miten tätä nykyään on voitu. Se on auttanut paljon. Kuinka samanikäisiä kankaita, onko niitä paljon niin kuin maailmassa? Että sellaisia, jotka on säilyneistä, niitä ei ole leikkoittu. Puhutko niin kuin hautakankaista? Tai yleensä pellavaliinoja tai tällaisia. Kyllä siis pellavakankaita on säilynyt paljon. Kun niin kuin sanottu, niin se on erittäin kestävää ja hyvin säilyvää materiaalia. Ja niin kuin sanottu, niin vanhimmat on egyptiläistä muumialta. Mekin on vielä verrataan hyvin säilyneet. Kyllä. Ne on vielä 1000-2000 vuotta vanhempia. Joo, kyllä. Se Wikipedian artikkeli ja torinnon käymästä, niin mä aina silloin täällä käynyt sitä katsomassa. Ja itse asiassa vuosien päällä mä oon laittanut jotakin korjauksia siihen, mutta siinä on vähän hankala mennä laittaa. Mutta mitä mä nyt oon nähnyt, se varsinainen pääartikkeli Wikipediassa torinnon käymästä, niin kyllä se on kuitenkin ottanut pikkuhiljaa huomioon ja mä toivon, että ne päivittää nyt tämän uusimman kirjan mukaankin asialle ja mä odotan sitä kanssa. Mä voin sanoa sen ihan sumeilematta, että mun kirja on pakosta ollut niin kuin tavallaan sellainen kompona parempi kuin useimmat kansainväliset siksi, että ja palvelee paremmin niin kuin yhtenä kokonaisuutena siksi, että monestakin syystä. Yksi lähtökohta on tämä ollut meillä tämä meidän pohjoinen kulttuuri, protestanttinen kulttuuri, joka on vieraksunut tämmöisiä esineitä, on ikään kuin pitänyt hyvin laajasti kertoa tästä koko kontekstista, uskonnollisesta kontekstista ja historiallisesta kontekstista, mihin tämä nivoutuu. Ja sen on joutunut tekemään senkin takia vielä perustelemaan kuin koskaan. Ehkä muutama vuosikymmen sitten olisi ollut toinen tilanne. Meillä koulussa ja muualla ei enää opeteta historiaa eikä uskontaa. Meidän ihmisten yleistietoisuus siitä, mihinkä historialliseen ja uskonnolliseen kontekstiin uskonnon historiassa tämä sijoittuu, niin on tähän kirjaan on ollut pakko laittaa erittäin paljon liitteitä ja muita, mitkä kertoo koko ajan historiaa puolella. Mulla oli mielenkiintoista tehdä se historia puolella, koska mä itse sitä olen harrastanut. Ja tätä historiamateriaalia on tosi paljon tullut ja varsinkin viime vuosina. Sitten kaikkein paras kansainvälinen foorumi, jos haluatte katsoa Kärliinasta, niin on Barry Schwartzin nettisivu The Turin Shroud website, jossa on kuvamateriaalia ja sitten koko ajan uusia päivityksiä, tietoja konferenssista ja muusta. Se on toiminut jo parikymmentä vuotta ja näitä nettifoorumeita on paljon.
Ja kyllä niin kuin internetistä löytyy valtavasti materiaalia, kuvia ja kaikkea. Mutta toi Turinsraut website on paras. Wikipediahan on sillä tavalla, mä käytän itsekin Wikipediaa aina tarvittaessa semmoiseen triviaalin perustiedon tarkastamiseen. Siis ihan vaan sitä, että pitää nyt katsoa, että vuosiluvuissakin pitää olla tarkka, mutta sanotaan ihan semmoisen niin kuin hakuteoksena, että kun pitää nopeasti muistaa, että on tarkistaa joku paikka tai aika, mikä on melkein niin kuin muistissa itsellä, että tämä on suurin piirtein, mutta se pitää täsmentää. Niin sitten, ja jos ei sattumalta osukaan, niin historian tutkilla heti soittaa joku kello, ja silloin internetistä on vaikka toinen lähde. Ja tämä pätee ihan joka paikassa, kun te haette tietoa internetissä. Ensimmäisenä tietysti, jos tulee ensimmäinen Wikipedia, mutta jos teillä on tärkeä tieto, googlatkaa samalla hakunimikkeellä ja katsokaa 3-4 vaihtoehtoa. Jos kaikki osuu yksin, niin silloin voitte luottaa siihen tietoon. Näin on ihan varma, mitä joka paikassa tehdä. Koska disinformaatiota ja valheita löytyy internetistä aivan käsittämätön määrä. Niin kuin me kaikki tiedetään. Joo, kyllä tuossa on, meillä on semmoinen orwellilainen maailmankuva siitä, joka tarkoittaa sitä, että nykyään ihminen on kaikessa vapauden illuusiossa enemmän orja kuin koskaan. Ja me ei nähdä sitä itse. Ja sitten nuorilla varsinkin se, että uskaltaa olla individuaalisten erottua massasta ja ajatella toisella tavalla ja kriittisesti. Nuorillahan on aina tietenkin vaikea erottaa kaveriporukasta, mutta että tullaan vähän niin kuin vielä enemmän, niin se pätee kyllä aikuisinkin. Että ei uskalleta olla eri mieltä, pitää useimmat lähipiirissä olevat ihmiset, jotka vaan sanoo kovalla äänellä ja puhuu ja uhoaa, niin ei vaikka kuinka eri, vaan ei uskalleta olla eri mieltä. Mutta meidän täytyy nyt rukoilla ja toivoa, että tämmöinen edistys tapahtuu vielä jossain vaiheessa johonkin, koska historiaprosessithan näyttää sen, että tämmöiset asiat on aavoliike, että se näkyy jossain, vastustajia on paljon. Ja fiksuja ihmisiä ja tavallisia ihmisiä, jotka näkee, että ei tässä nyt mennään todella huonoa suuntaan. Kyllä ihmiset rupeaa vaikuttaa ja sana kulkee. Ja onneksi meillä on nykyään somet ja kaikki, mitä voidaan käyttää hyvään ja informaatio niin pahan kuin hyvänkin. Niin se hyväkin asia kulkee nykyään paljon nopeammin. Mä oon aika optimistinen aika monessakin asiassa ja myöskin historia-asiassa ja uskon kyllä ihmisten edistykseen ja siihen, että ollaan parempaan menossa.